oikeasti lopetetaan jasminen kiusaamista, livessä haukkuminen kiusaamista ja niin edelleen. Oikeasti lopetetaan jasminen kiusaamista ja niin edelleen. Eikä ei ole hauskaa. Niin edelleen. Oikeasti lopetetaan jasminen kiusaamista. Enkä tykkää yhtä jasminen kiusaamista. TikTok livessä aina haukkuta toisia naamaa. Eikä ole hauskaa, jos minä kiusataan ja niin edelleen. Kiusataan livessä, joka haukutaan lyttyä ja niin edelleen. Nyt, silloin pitää olla sun kiusaminen, mitkä olisi takaa ja niin edelleen. Haukutaan bla bla bla. Enkä tykkää silloin, jos minä kiusataan ja niin edelleen. Ja perheeseen, eikä haukua niin edelleen. Oikeasti lyhty lopettakaa, jos minä kiusin niin edelleen. Eikä ole hankkaa, jos minä kiusataan niin edelleen. Ymmärräkään peijasta, jos se tuntuu ja niin edelleen. Olisi oikeasti väliin, että kiusataan ja niin edelleen. Oikeasti lopettakaa, jos minä kiusin niin edelleen. Oikeasti ymmärräkään peijasta, jos se tuntuu kiusaminen ja niin edelleen. Nyt olisi lopuun, jos minä viikkaa kiusaminen. Eikä ole hauskaa mua, ylipäätään muakin, jos on viimeisenä teijä, ois niin loppu.